Ihmissuhteet. Ihmisillä on aika luontainen tarve luoda ihmissuhteita. Ja nuoruuden kehitysvaiheissa tulee hyvin usein tarve luoda uusia ihmissuhteita ja mahdollisesti alkaa heräilemään toiveita seurustelusta, parisuhteista, erilaisista ihmissuhteista sekä myös tulevaisuudessa perheen perustamisesta. Se on aika luontaista ja se tapahtuu siinä vaiheessa, kun tapahtuu myös irtaantumista lapsuuden kodista tai vanhemmista. Myös vammaisilla nuorilla tämä luontainen kehityskaari oman identiteetin kehittymisessä tulee omassa vaiheessaan, joillakin hieman ehkä myöhemmin kuin vammattomilla tai neurotyypillisillä nuorilla, mutta joka tapauksessa se herää usein jossain vaiheessa nuorelle pohdittavaksi. Erilaiset ihmiskontaktit, varsinkin samanikäisiin ihmisiin, niin kartuttavat niitä sosiaalisia taitoja, vahvistaa ihmisluottamusta sekä sitten tukee sitä elämänlaatua. Usein vammaisia nuoria suojellaan vähän liikaa tässäkin asiassa sitten, kun niitä ihmissuhdetaitoja lähdetään harjoittelemaan mahdollisesti myös itsenäisemmin ja laajemmalla sosiaalisella verkostolla. Nuorille on annettava tietoa siitä, että miten erilaiset ihmissuhteet eroaa toisistaan. Mitä eroa on tutulla ja vieraalla ihmisellä, mitä eroa on sukulaissuhteella ja seurustelusuhteella. Entä sitten suhteella ystävään versus sitten ohjaajaan tai opettajaan? Näiden erojen tunnistaminen tuo turvaa kehitysvammaisen nuoren elämään. Myös tieto erilaisten intiimien suhteiden moninaisesta kirjosta ja erilaisista mahdollisuuksista niin on merkityksellistä usein nuorelle, koska nuorella on silloin sitten mahdollisuus alkaa pohtimaan sitä, että minkälaista omaa suhde-elämää hän mahdollisesti tulevaisuudessa haluaa toteuttaa. Hyvänä esimerkkinä mä itse aina kerron sitten näistä ihmissuhteiden moninaisuuden tärkeydestä ja siitä, että on hyvä pohtia, että minkälaisia ihmissuhdenormeja omassa seksuaalikasvatuksessa esimerkiksi toteuttaa tai antaa. Ja suhteiden moninaisuuteen on helppo antaa esimerkiksi siitä, että kirjolla oleva nuori voi helposti ajatella, että ihmissuhteita voi olla monia, koska jokaisen ihmisen kanssa voi tehdä erilaisia asioita. Voi olla hankala ymmärtää sitä, että parisuhteessa tulisi asua yhdessä, jos sitten se oma aika on tärkeää. Tai sitten, että miksi yhden ihmisen kanssa tulisi tehdä kaikkia asioita, jos toisen kanssa toimii joku toinen ja toisen kanssa toinen. Ihmissuhteeseen on hyvä pohtia, että mitä siihen parisuhteeseen tai ihmissuhteeseen, minkälaisia arvoja ja normeja siihen yleensä liitetään. Millä tavalla ne rajat määritellään suhteessa ja miten me kasvatamme sitten nuoria siihen, että mitkä suhdenormit ovat hyväksyttyjä tai tavallisia. Ihmissuhteeseen ja siihen luomiseen, niin siihen meillä on opetettu ihan Disneyn saduista alkaen. Ja sieltä on vahvistunut ne semmoiset tietynlaiset suhdenormit. On tärkeää tunnistaa nämä normit ja nimenomaan tukea nuoria sitten enemmänkin siihen, että he löytävät omanlaisen ja turvallisen ihmissuhteen siihen, että he saavat olla itseään, mutta että he tietävät omat rajansa ja omat toiveensa siihen suhteeseen liittyen. Ja nimenomaan siitä turvallisuudesta on tärkeää keskustella ihmissuhteiden kohdalla. Mihinkään ihmissuhteeseen ei kuulu pakottaminen, häirintä, uhkailu tai väkivalta. Vammaiset ihmiset kokee elämässään enemmän kaltoinkohtelua ja väkivaltaa kuin vammaton väestö, ja siksi heidän kanssaan on käytävä läpi, että mitä väkivalta on, miten sanotaan ei suhteessa ja mitkä asiat eivät myöskään kuulu sitten siihen intiimiin tai parisuhteeseen.
Jokaisen tulee tunnistaa ne omat rajat ja se, että myös suhteessa voi sanoa ei asioille, niin on tosi tärkeä osa sitä seksuaalikasvatusta sitten kehitysvammaisille nuorille. Perheen perustamisesta sen verran vielä, eli kehitysvammaisilla ja vammaisilla nuorilla ylipäätänsäkin on oikeus perheen unelmiin ja toiveisiin perheen perustamisesta. Näitä haaveita tulee kunnioittaa, eikä koskaan lytätä, ohittaa tai mitätöidä. Vanhemmuuteen liittyvistä asioista tulisi keskustella realistisesti ja neutraalisti vammaisten nuorten kanssa ilman, että siitä asiasta pelotellaan, syyllistetään, epäillään tai vähätellään. Pelkkä lapsihaave ja niin pelkkä lapsihaaveista keskustelu on tärkeää, vaikka valmiuksia sitten siihen vanhemmuuteen ei nuorella sitten olisikaan.